Hinauskaipparin mielestä tää pyörä on vinossa. Se pyörä? Miten se pitää tehdä? Vaihtaa tai jotain? Se on sitä myötä, että sille ei voi ajaa. Mä en ihan pitää katsoa, kun näkee päivällä. Sitten tää ottaa vähän kiinni. Mitä koko auto on nousemassa? Tässä patteri ihan just loppuu. Mulla on tämmönen idea, että mä lataan tän nyt ja kuvataan, kun joulupukki tulee. No me lataan. Joo. Aloita. Ja tapahtui niinä päivinä, että keisari Augustuksella kävi käsi, että kaikki maailma oli verossa. Tämä verollisvana oli ensimmäinen, joka tapahtui Kyreniuksen olla Syyrian maahan. Ja kaikki menivät verollisvanalasti, kukin omaan kaupunkiinsa. Niin Joosef sinne lähti Galileasta Nazaretin kaupungista ylös Judaan. Davidin kaupunkiin, jonka nimi on Betlehem. Hän kun oli Davidin huonesta ja sukua, verollisvantavasti Marian kiihoituksensa kanssa, joka oli raskaana. Niin tapahtui heidän siellä ollessaan, että Marian synnyttämisen aika tuli. Hän synnytti pojan, Esikoisensa, joka paloi hänestä ja pani hänet seinään, koska heillä ei ollut siellä majakamassa. Ja sillä seuralla oli päivän jälkeen olla varsinaisemassa yöllä laumaita. Niin heidän edessä seisoi Herran enkeli, ja Herran kirkkaus oli siellä ympärillään. Ja he peljättivät suuresti. Mutta enkeli sanoi heille, älkää peljätkö, sillä katso, minä ilmoitan teille suuren ilon, joka on tuleva kaikille kaikille. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus, Herra, Daavidin kaupungissa. Ja tämä on teille merkkinä. Löydätte lapsen kapuloitellen seinässä, ja seinässä makaatte. Ja yhtäkkiä oli enkelin kanssa suuri joukko taivaallisesta sotalasta. Ja he ylistivät Jumalaa ja sanoivat, kunnia Jumalalle korkeuksessa, ja maassa rauhaa ihmisten kesken. Kohtaan hänellä on hyvä tahto. Ja kun enkelit olivat menneet painonteen taivaaseen, niin nämä puhuivat toistensa. Menkäämme nyt Betlehemiin katsomaan sitä, mitä on tapahtunut ja mitä Herra teki. Ja he menivät kirjoittaen ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi täällä. Ja kun he tämän olivat nähneet, ilmoittivat sen sanan, joka oli kuullut heille tästä lapsesta. Ja kaikki sitten kuulivat ihmiset siitä, mitä painoivat heille puhuivat. Mutta Maria teki kaikki nämä sanat ja suitsisteli niitä syömässä. Ja paineet valvasivat Kristianin ylitse, koska kaikki olivat, minkä olivat kuulleet ja nähneet. Sen mukaan sen he joutuivat. The end. Käännä se toisinpäin, Kati. Joulupukki. Itse joulupukki tuolla. Iloisen näköinen joulupukki vielä. Moi! Tervehdys. Hyvää iltajoulua. Ajat. Tervetuloa. Päästä joulupukki sisään. Antti, tervehdys. No niin, päivää No joulupukki. terve! Mitenkään joulupukki löysi Korvatunturilta näin kauas? Kesti kauan, joo.
Ja Petteri kyllä auttoi. Petteri auttoi. Petteri on ottanut kuonnonsa joulupukille. Joulupukilla on ihan punainen kuono. No jos Se on kyllä. joulupukki käy sitten sisään. Ja keittiö kun on täältä. No onko se? Saanko kantaa joulupukin sisään? Ei. Joulupukilla onkin hieno joulupukin lakki. Siinä lukee näköjään, mitä siinä lukee. Katsotaanpas mitä siinä Yksi lukee. minun tontun nimeä. Ei joulupukki Siinä oikein lukee- ymmärrä, että tuota pidetään takana. Mikko. No niin. Se joulupukki taistuu. No jos joulupukki istuu siinä. Joulupukilla on tässä tämmönen mukava tuoli, joka keikkuu oikein. Keikkuvat oli joulupukki. Kiitos. Siinä istuu nyt äsken juuri se, joka aikoo jatkaa tätä kuvaamista. No aloitetaanko nyt? Eikö se taisi piirileikki tässä? Okei. No, miten on sinä? Missä 6? Tanssit piirileikkiä 1. 6 taitaa olla. Onko tää monta 6? Meillä on tässä tämä pikkukuusi tänä vuonna vaan. Antti. Tule tänne. Kirjoitas mitä siis tollain? Tai syskin. Joulupukki, Joulupukki, valkopartaa vanha ukki, huppa tänne, ennen pesä. Lapset. Nauravaiset kirkkorapset, No joulupukki, kuinka paljon sit on? Oomme kaikki. Olemme kaikki. Olemme kaikki. Olemme kaikki. Siinä ja siinä. Siinä. Mutta siinä. No sehän meni oikein hyvin. Se oli. No, tahtaako joulupukki kaakaota tai jotain? Otetaan joulukuusi pois lapsi. Meillä jäi kinkkua yli aika kasa. Joulupukki. Meillä on ollut niin surullinen joulu täällä, kun meillä tuli kolaari ja ajoimme puuta päin ja No mitäs auto on ihan rutussa. Ja, No onneksi ei tapahtunut muuta. no ei muuta, mutta joulupukki toi nyt ilon tänne, kun löysi tien. Joulupukilla on jotain meille tuotavaakin. Kyllä kai. Oikeastaan itselle vasta. Täällä on. Ai se lähti jonnekin veskiin taas. No, Okei. No. Tässä taitaa olla Ilkka. Okei, sitten huomisen lopetetaan. From Pia. Siinä on lukee. Ei kun. Reipasta joulupäivän viettoa. Hey, Cody. Me and Jeff don't think there's much point hanging out. In my experience, wakes aren't very well attended. I found that Minkä kuuluu? the tragedy is so recent that loved ones are Mitä kuuluu? in effect paralyzed by the grief. Tää. Se on hyvä. Kuvaatko se jo vai? Kuvaa. Oikein valon kanssa. Mikä toi on? Se on Se sama pato. pato nyt.